päivää. Se olisi taas uusi kausi ja kriini vihreämpää radan toisella puolen toivottavasti. Ja kuten hatusta näkyy, niin olemme tulleet Lappiin. Näin kesäloman reissulle ja tällä kertaa radalla toimii Saariselkä Disc Golf Parkki. 18 väylää, en ole ikinä pelannut täällä. Ja ilmeisen pitkää paannaa, tuommoinen 2039 metriä nyt se väylien pituus, par 57. Yksi par vitonen ja yksi par nelonen. Tuommoista par kolme voittosta väylää kyseessä. Ja ilmeisesti luultavasti ylös ja alas, kun lähdetään tuonne Kaunispäälle kiipeämään. Ja lähdetään katsomaan ykkösväylä. Täällä yksi, 91 metriä, par kolme. Tämmönen suora tori tuolla tien oikeassa reunassa. Suora heitto ja sitten feidillä korille. Lähdetään kokeilemaan. Lähdetään FT2. Paarikortti ekalta, hyvä putti oli. Ja täällä 24 metriä ylämäkeä. Tää vielä heittää rystyllä pikku antsa, että tuolta vakalla kiekolla feidaa sit torille. Lähdetään kokeille, mitä sieltä tulee. Lähdetään kun vakkaa. Sama kiekko. Lähdetään. Vajaaksi, mutta on se siellä tämmönen. Mitäthän jäi? Reilu 15. Nosto paar. Paar ja kortti ja kolmas väylä. 110 metriä. Tosta tietä pitkin oikealle menee jyrkkä jäänulta. Se joutuu heittää joku vakaa foreen tosta. No, mennään sille. DD3. Sinne päin. Lähdetään katsomaan mitä löytyy. No on taas se tommonen parikymppinen antsa lirppa. Siellä jäi vähän. Pikku testeri. Sieltä päivä eka bogikortti. Täällä on 124 metriä. Myös pelataan tästä puukäpistä ulos ja tietä pitkin tonne jonnekin. Eikä mä vielä katso, että missä kori on. Näyttää taas haastavalta väylältä. On taas sen verran overan näköinen väylä, että vaatii ihan
Hei. Jännittävä asetelu, kumpikohan korit on kyseessä, kun tuossa on yksi, siihen on 5 metriä ja tuossa on toinen ja siihen on nyt tommonen 8. Ja mä veikkaan, että se on tää puoli. Ehkä. Täällä 562 metriä par 3. Tietä myöten. Itse laittaisin ehkä par 4, mutta no, ei siinä mitään. Heitetään kovasti ja katsotaan minne asti päästä. Onneksi puu palasti, jos voi tulla alhaalla, mutta tää ei ole tämmönen satkun pinta jäi, niin heitetään nyt pyssä. Joo, koki siihen ja tunnetusta oli ihan pitkänäpeä väylä, mutta nyt siitä on 103 metriä hysse puitten välissä koritolla vasemmassa rinteessä. Aika vaikea pääsen korille, mutta lähdetään heittää tuohon liitävään ja katsotaan. Hyvät on maisemat siellä. Onkaan siellä nyt sitten joku malli laskettelukeskus. Ilmeisemmin ehkä kai uskoisin. 97 metriä ylämäkeen. Lähdetään alivakaan pommittaa. Pokikorttia. Täällä 890 metriä ylämäke Antsa. Rankkaa. Saa heittää ihan täyttä. Kuumahan tässä tulee näitä rinteitä noustessa. Toi kyllä ihan, no ei vähän se jänkkäs, mutta tonne taakse se jäi.
Kori on tuolla päällä. Semmonen 128 metriä tuonne toiselle tolapalle kuin jonnekin. Näyttäri. Siihen tuli avaus ja kori on aikalla tuolla puskan keskellä. Tuolta vakalla ympäri. Sinne päin vähän pitkä ehkä, mutta... No nythän ne on urakan keksin. Par 5, 201 metriä. Lähdemme menemään tätä pitkin tästä näin. Kori on tuolla. Olisikohan nyt tästä sitten tuon kolmannen tolopan kohdalla. Tuolla se ehkä erottuu nuin. Katsotaan miten monta heittoa sinne. Eka on väylässä. Siitä sitten, kori. Kohta ollaan huipulla. No ihan ei tonne päälle asti näköjään pelata, mutta 251 metriä. Alkanut. Kausikin ihan jees, vaikka nyt ollaan menossa, missä me ollaan jo kesäkuun alussa. Kausi aloitettiin tietenkin Tarinanlaaksosta ja kauden eka kierros pelattiin, pääsinkö me Tarinanlaaksossa uudella 7,4 reittimillä. Että ihan kausi alkoi ihan jees ja no sit siellä tulikohan tuossa Kuopio AML oli vähän huonompi päivä, oli tosi kuuma, huuhalla pelattiin. Kaksi kierrosta 24 väylää, niin kaksi kertaa, niin se oli meinas vielä vähän enintä terää siitä pelaamisesta, niin pelattiin sitten tuommoista vähän alle 900 reitinkiä siihen. Mut muuten tässä on saatu ihan sitten hyvästi korjattua. Ei tullut päivityksessä, ei vielä tullut pysyttiin samassa. Mutta nyt pitäisi tippua ihan huonoja kierroksia poikkea, että seuraavassa päivityksessä voi jopa odottaa vähän ehkä pientä nousua toivottavasti. Seuraavat kisathan tässä taitaa olla, mikäs meillä on seuraava? Tahkovuori Open taitaa olla tuossa jonkun ajan päästä, muutama viikko sinne päin.
tuota, se on seuraava ja sit Siljärvi Openia ja Kuopio Openia vai mitä siinä on tulossakaan. Lähdetään siellä korjaamaan tätä. Kuitenkin pääasi on hyviä kierroksia. Enimmäkseen. No nyt jatketaan kierrosta ja lupatellaan myöhemmin lisää. Tasainen oli kuitenkin avaus tuolta päältä, kun avaus on tossa ja se kakkosheitto niin on 3 metriä eteenpäin. Niin yllättävän tasainen, mutta tästä leipasta yksi foree vielä mukille ja laitetaan birdi. Täällä 12, 96 metriä kori sijaitsee tuolla, eikö se on toi lähempi, tossa. Niin, heitetään vaikka FT3 on tällä reunalla, niin tää sieltä feidaa korille. Meillä on 13, 103 metriä. Kori ennen toista tolppaa ja muistaako väärin vai onko holarimiehemme Hannu Pekkarinen palkaisut tähänkin hole in oneen. Muistanko väärin, Hannu korjaa jos ei. Mutta muistaakseni Hannu heitti slammerillä, niin minunkaan heittävä kans joku putterin tapa, niin myöhän tämän taktikille. Tuolla lämästä. Näytti todella hyvältä. Mulla se jäi vielä tuolle vähän ujoksi, mutta ujetaan nyt sisään. Todella. Tiukkaa ränniä alamäkeen. FD-kö? Varmaan. Naps! Väylä 15, 109 metriä par 3. Tuolta isoa tykitystä tuon. Siitä tultiin pienen tieskipillen tän aivan nostolle. No paria
Paaria. Pitihän se yksi seikkailu käydä tuolla päällä tekemässä. Etin tätä 16 väylää, kävin tuolla päällä ihan huvikseen kiipeilemässä tuolla noin. Mutta no, tässä se nyt on tuo 16. 91 metriä tämmöistä mukavaa ränniä puukkoja tuolla. Olisikohan ensimmäisen birdin paikka. Tää on sinne ihan kupeille. Ei kierrosta ilman birdiä. Siitäpä sitten 68 metriä 17 väylä ja kori tuolla päällä mäntyn kohdalla. Mitä siellä birdiä tarvii? Mä kaata hysseä. Väylä 18, 128 metriä. Kori tuolla alamäkeen liidätellään. Laitahan viimeinen paari siitä vielä sisään. Kierros oli siinä.